loppupäivän roolis sulla on siinä. Lykää sä nyt irti. On muuten syvällä. On muuten syvällä. Yllätys. Yllätys. Okei. Ei vittu kun Antti soittelee koko aika. Epämääräistä ähkimistä. Vaan lumista! Pitäisikö tehdä vähän jututtaa Jukkaa, kun se tuntuu olevan juttu puolella? Avenee! Painiko annan? Omeko alla kehutte ja hyse lomavalle? Oi vittu! Hakariivi varmaan näkee kans tosi. Joo, mitä? Herralla oskella avaimia. No Serralla avaimia. No niin, tiedät. Sehän on linja vähän nyt paljon. Oi vittu. Hämärä jättää. Ei saatana. Jos kellään Lettermania tai pihtejä. Kaikki puskee vaan eteen. Niin puskee. Ville! Tuntuuko nyt hyvältä? No hei, on mulla pieni yllätys tässä Jarnollekin. Väistäkää vähän, niin mä pääsen. Ja oliko tuossa, mitäs jos kaikki huutaas kovaan ääneen, että tyhmyydellä ei ole rajaa? No niin, ja nyt kunnolla. Ei oo. Ei kannata kyllä niitata mitään kieleensä kiinni. Toivottavasti löytyy nyt naulapyssy. No mutta onhan mulla täällä moukari ja sitten mulla... Pistetäänkö vähän tilaa tähän pöydän ympärille? Pistetään Jarno vastaan. Okei, tehkää vähän tilaa tähän pöydän ympärille nyt kaikki, kiitos. Eikö tilaa? Ei tilaa! Pistetäänkö kaikki pikkuhiljaa sinne vähän niin kato väki siinä. Eli 2 metriä tehkää kaikki silleen, että olette tästä pöydästä. Kohta pöytä paskana. On tällaisia suomalaisia lekaharkkoja. Ja me ollaan aina oltu paljon parempia särkemähän kuin rakentamahan. Mä ajattelin, että jos Jarno pistäis tuohon seljälleen, mä pistän nää sen vattan päälle ja rupean oikein särkemähän tuolla lekalla. Tää meinaa paisua tuo kieli. Ehkä me pistetään Jarno tuohon lattialle vaan. Okei. Ei rikota pöytää, rikotaan Jarno ennen. Eli nyt jos kaikki menee 2 metrin päähän puskeen, niin saadaan täältä. Taaksepäin! Mutta hei, hyvä meininki, teitä on täällä ihan hirveä iso joukko. Sori, tää temppu ei ihan kaikille näy, mutta pääasia, että mulla on kiva ja mä pääsen heilumaan tuon lekan kanssa. Antakaa sieltä se leka. Yrittäkää mennä pikkasen taaksepäin. Joo, kannattaa nyt vähän varoa, kun mä rupean heilumahan tän kanssa. Mitä pitäisikö meidän lyödä Jarnoa kuitenkin vaan kasseilla? Ei! Vittu, mä solta puhelin. Niin tästä. Ei tässä nyt taas ole mitään järkeä. Häh? Oisko tuohon hyvä? Joo, äkkiä! Eihän kukaan halua nähdä tätä. Haluu kaikki haluu. No niin, ootte sitten valmiita? Kaikki laskee 5 alaspäin. 5! 4, 3, 2, 1, 0! Kaikki meni rikki. Kiitos. Hei, annetaan aplodit Jarnolle!
Luutsenit kiittää. Hei, me ollaan tässä, annetaan nimmareita. Kaikki saa, joten menkää ihan rauhassa jonoon ja me ruvetaan kirjoittelemaan niitä. Meitä on tänään DVD ulos, että rock